No niin, terve taas ihmiset, meikäläinen on Kuut ja olemme täällä tällä kertaa yksin. Viime jaksossa oli Lennu vieraana, käykääs katsoa se jakso, jos missä sitten se oli hauskaa settiä. Nyt mä oon tässä ennen kuin jakson kuvausta aloittelin, niin grindasin yli puoli tuntia rahaa ja siitä saatiin nuo kaikki paskat ostettua. Kaikki nuo ihan turhia, mutta ostettiinpahan kuitenkin, nyt voidaan niin kuin ihan hyvillä mielillä lähteä tästäkin kentästä sitten. Ja aloitetaan se menemällä nälkeinen krokotiilikeikka. Aika poistaa pari kaivosmiestä pois yhtälöstä! Sä tiedät, että mä en ymmärrä matikkaa! Meidän pitää pistää läski kovasti tummumaan! Jakaa oikeutta! Käheitä! Mä oon sun mies! Kuru houkuttelee kaivosmiehiä asemiin lähelle jättikrokotiilia. Sun homma on heittää pahikset sen hirvien suuhun. Siis opetan hänet kaivosmiehen makuun. Aika julma suunnitelma. Mä kannatan. Hyvällä tuurilla ylisuuri matelia osoittautuu korvaamattomaksi avuksi kaivosmiesten häätämisessä. Se saattaa jopa hoitaa pimeän maan naamion ongelmamme. Mä näin naamion juuri lähellä turvataloa. Selvä! Ruokinta-aika! Ai äiti! No niin, tulkaa tänne, niin minä heitän teidät liskon suuhun. Ei sitä ole ihan lisko olla. Matelia kuitenkin. Ja joo, noin, ja tämän kaikki tehdään siksi, että tämä vitun krokotiili menisi ja söisi yhden ylimääräisen vartijan, jota se ei normaali muuten söisi hupsista. Ja dingot on jo melkein täynnä siitä vika dingo jo, ja nyt tapetaan nämä muut paskiaiset vitun kengurun savupilvet, kun lakaavat. Vittu. No, tää on ihan nopea ja hauska tehtävä. Tämä näin tässä, mutta tuo seuraava, mikä vedetään, niin se ei ole. Siitä mä en tykkää. Mahtavaa, Murray! Nyt syötä krokolle mika juttu! Maukas taskulampu vartija! Mä löysin yhden ja Muista, sun pitää ipiä tän tyypin taakse! Minä olisin halunnut pölliä se arvoesineen tuolta äijältä. Ei sitten näköjään, no pyöritään tänne ja haetaan taskulamppuvartija. Kyllä Bentley, mä kuulin. Pitää hiipiä taskulamppumiehen taakse. Ja tämä keikka onkin nytten jo tässä näin. Ei oo tämän kummosempi. Heittele vähän vartioita, heittele taskulamppuvartija. No niin, suuki auki! Suojaudu, Murray! Tuolta tulee vartija, jolla on pimeän maan naamio! Katsotaan, oliko kaikki työ tekemisen arvoista! Pahuus! Naamio vain pakenee! Mistä lähtien ne ovat paenneet? No niin, se oli lyhyt ja ihan mukava. Ei ollut pyydyttävä kuin puuduttava tosiaankaan. Ja sitten olisi vielä slailla tuo helkkarin helvetin kynsi. Joka on sellainen keikka, joka tippuu tähän slai 3 ansakuoppaan, että yritetään tuoda uutta minipeliä taas. Vaikka meillä vasta oli tuo jättirekka, niin tuodaan vielä taas uusi minipeli ja tämä on vain 1,5 kertaa tämä vitun tehtävä tässä pelissä, että niin. Oletko valmis lähtemään öljykentille? Ne ovat tämän luolan takana. Voi kyllä! Bentley sanoi, että siellä on paljon koneita tuhottavana! Kuulostaa sun hommalta. J.E.S. Yes! Me siis tarvitaan radioaktiivista öljyä. En tiedä. Mä en seuraa näitä diaesityksiä. Älä kerro Bentleylle. En ikimaailmassa. Ja tuolla äskeisellä, että joupun puolitoista tehtävässä, mä tarkoitin, että tää on vaan tässä tehtävässä ja sitten seuraavassa tulevassa tehtävässä vaan pikkusen tätä paskaa minipeliä, voi vittu. Ja Murray on pöllinyt Bentleyn safarihatun viime pelistä.
ja 3D-lasit. Sly, eka vaihe on suojella voimaloita, kun Murray käynnistää kaikki 6 öljykaivoa. Käytä Supergoura 10 tonnia hoitaaksesi kaikki kaivosmiehet. Tämä on kyllä niinku niin vitun vammaista. Tästä mä en tykkää yhtään. Tää on ihan paska tehtävä. Ihan paska, ihan tylsä. Liikaa selitystä, liian pitkä. Tää on kyllä niinku... Ah, vieläkö se selittää? No voi helvetti, just joo. Oo hiljaa, Bentley. Mä taisin oppia tän jo. Puolustakaa voimaloita käyttämällä öljykentän tavaroita. Tuolta he tulevat! No niin. Ei muuta onnea yrittämään, Myrkäinen. Tulepa sieltä. Ja tässä muutenkin, annetaanpa ton nyt lyödä tätä hetkiä. Siis nää tekee nää järkyttävän vähän damagea muutenkin. Siis tässä ei oo mitään niinku... Ei mitään järkeä oo tässä vitun tehtävässä. Tässä ei oo mitään haastetta. Tää on vaan tämmönen saatanan... Tylsä paska. Vittu tää on. Tää on vittu paska keikka. Oikeesti mä vaan vittu törttöilen tässä. Kaikissa 3 kaivossa on raakaöljyä. Viekää mut seuraavien luokse. Sun pitää äkkiä, Sly. No niin, ja nyt. No otetaan Murray kyyti ja pudotetaan se kaivo. Katsokaa näitä tykkejä! Ai jaa, kato! Mä vahingossa vittu skippasin eteenpäin tässä vittu tehtävässä. Siis mä laattelin, että se heittäis mut takaisin tohon. Mutta se veiki mut tänne eteenpäin vittu. No, accidental speedrun glitch. Tää musiikki kai ei sovi tähän yhtään. Tää on tää rauhallinen overworld musiikki, mikä soi niinku tässä koko kentässä muuallakin. Tää on ihan niinku X ja 4, noin. Noniin! Missä me sen? Siirtää seuraavalle kentälle! Eikä siirtä, tuu tähän vitun läski ja puto kaivoon! Ei, puto kaivoon! Noniin! Pistetään öljy tuleen! Tämä tehdään 6 kertaa. Ei mun vissin tarvitse huolehtia noista vartioista, ei ne... Ei tuu tehdä mitään aikaiseksi. Mä ainakin oletan, että ne ei tehdä yhtään. Siis ne ei rikkoa tätä siinä ajassa, kun mä... No vittu, nyt mä fuckappasin. En mä ota riskiä, koska se olisi noloa, jos mä häviäisin tämän. Se olisi vielä nöyryttävämpää kuin... No voi vittu. Ja just joo, se hajottaa ton mykki. Joo vittu, mee pois. Nyt vaiheeseen 3. Kun öljykaivot ovat tulessa, paineeron pitäisi nostaa uranilla rikastuneen hehkuvan öljyn pinnalle. Meidän on noudettava pieni näyte hyvin varoen. Katso mua, Sly! Mä hohdan! Leikkivä pikkulapsi kuolee uraanimyrkytykseen siellä. Sen tuntee ilmassa! Kaivosmiehet ovat lähdössä! Itse asiassa he olisivat jo lähteneet ilman pimeän maan naamion korruptoivaa vaikutusta! Meidän on pakko tuhota se! Vuorossa on operaatio! Kuun tuho! Ensiksi me tarvitaan kurua hyrrakopterin tuhoamiseen! Sen jälkeen me voidaan aloittaa toinen vaihe! Aboriginaalien tarun mukaan pimeän maan naamio on kuun hengen vihollinen! Joten käytämme Murrayn kuu-muotoa ja teemme hänestä tuon hengen valelemalla hehkuvaa öljyä. Sitten me roikotetaan häntä kurjesta, jotta naamio tunnistaa vihollisensa ja tulee paikalle. Sitten me isketään. Murray, tee ukkosisku kurjesta ja tuhoa naamio. Kun naamio on tuhottu ja kaivosmiehet häipyneet, kuru voi liittyä koplaan Cooperin holvikeikan ajaksi. Semmonen suunnitelma, ja eihän tänne tullut, ei tietenkään tullut lisää ostettua. Olen ostanut kaiken. Mennäänpäs tekemään tämä operaatio, niin päästään helvettiin tästä ankeasta kentästä.
olen virallinen jäsen, mutta me tarvitaan sun apua pimeän maan naamion tuomiseksi. Hajahoja. Tehtäväsi on tuhota hyrrakopteri tankkauksen aikana. Kivaa kuulla, että se sopii. Hyrrakopterin sensori tosin pystyy aistimaan kuukivesi. Niin sä taisit viimeksi jäädä ansaan. Mene lähelle, että sut huomataan, ja karkaa sitten kauemmas. Sun pitää ohjata vartijat sitä kohti ja hypätä pois ennen kuin se aistii sut. Kun ohjaat pari vartijaa sitä kohti, se hajoaa. Semmonen helvetin monimutkainen suunnitelma, ja en ymmärrä, minkä takia tuo hyrrakopteri pitää tuhota. Jos se sanottiin diaesityksessä, niin mä en muista, jos se sanottiin, että se pitää tuhota, mutta siis... Tää on... Ei oo tämän kummosempaa. Noin, hankitaanpas lisää vartioita. Pois alta homo ahaho. No, hyvä on, otetaan tämä sitten. Juokse sinne. Et ole tosissasi, tuohon pieneen töyssyyn jäit. No hyvä on. Otetaanpa uusiksi. Noniin. Niin. Sinne meni. Katsokaa! Kuun henki nousee! Pitäkää naamiota tarkkaan silmällä. Se tarttuu varmasti syöttiin. Meillä on ongelma. Karmeliitta löysi viimein paikalle. Pahuus! Emme voi keskeyttää operaatiota! Meidän pitää vain vältellä häntä! Selvä! Suoritan välttelyn! Älä pelleile ja etsi sitä naamiota! Se on lähellä! Mä tunnen sen! Haida! Huomata! Mä tulen, mestari! Näetkö sä sitä? Onko naamio siellä? Sly, näetkö sä mitään? Mä en erota täältä. Siirryn lähemmäksi. Cooper, arvasin, että olet täällä. Carmelita, sulla on jotain kasvoillasi. Tyttöjen ulkonäöllä ei saa pilailla. Sietäisit saada selkääsi! No se ei ole ihanaa. Mä tarvin vähän apua. Mitä jos ampuisit Carmelargaan pari unitikkaa? Sitten irrotamme naamion. Joo, viitisen unitikkaa pitää ampua, hupsis. Se on Carmelita Montoya Fox, joka on nyt jättiläinen. Tämä täyttää kaikkien unelmat ja tästä syytän puolia maailman Giantes-fetissisiä ihmisiä. Koska he pelasivat tätä peliä, koska turjättiläiset, niin... Se on joku fetissi, missi ole. Tästä syytetään kaikkia. No ei vielä tästä kohtauksesta, mutta sitten vähän myöhemmin vielä. Tämä on aina ollut vähän perseestä, tämä snaipittaminen tuon helveti. No niin. Ja sitten se ampuu tänne. Voi ei, mitä me teemme? Eikö... Ampuu hutista paitsi. No se on Carmelita, what did I expect? Ei, tule nyt tänne. Nyt... Oh, kattokaa mikä snaippi. Voi ei osu, kun se tällä kertaa. No, kato, melkein osu. Melkein osuukin. Sitten, ei vittu. Tommonen. Ja melkein headshot, paitsi että ammuin ihan jalkoihin. Taas uti, ja noin. Viimeinkin, tikat alkavat tehota. Tai eivät. Mun tikkojen kemikaalit taitavat tehostaa naamion vaikutusta ja tekevät hänestä isomman! Wow, sä et puhunut palturia. Hänestä tulee valtava. Suunnatkaa äkkiä rekkaan. Meidän pitää kasvattaa välimatkaa häneen. Hän saattaa kutistua ajan mittaan. Hänellä on rekka pehmolelu, minä haluan tuolla, sanoo en kyllä oikeesti. Ei hyvä, ei hyvä.
ihan paska boss fight. Tämä ei edes lasketaanko tää boss fight? No sillä on healthy bari tuolla, niin... Kyllä, minä taidan laskea tämän boss fightiksi ja tämä on ihan paska. Tämä on se toinen kohta tässä pelissä, missä tätä kourajuttua käytetään. Ihan oli vitun vörtti juttu introducea tällainen. Ei pysty möri heittelemään näitä tonne takaisin samalla kun tappelis vaikka jättiskorpionien kanssa. Eikö se olisi niinku paljon eeppisempää, tämmönen joku. Mistä lähtien tää koureis on ollut tässä vitu autossa? Come on! Mitä ääniefektejä? Sano nyt vielä jotain. Come on, karme larga. Please? Muistaakseni sillä on hauskoja ääniefektejä. Halo? Vittu. Sen sijaan, että mä tekisin hyvää kommentaryä! Niin, mä odotan, että sä kuulostaisit viettelevältä. No niin. Hän on liian iso! Emme pääse häntä karkuun! Havinuna! Kauheaa! Me tarvitaan uusi suunnitelma nopeasti! Voima ei tehoa! Aika pysähtyä ja hoitaa oikea ongelma. Repiä pimeän maan naamio irti ja ehkä hän palautuu siksi karmeliitaksi, jota me rakastamme. Rakasta yksinäsi! Okei, unohda, mutta naamio pitää irrottaa. Meidän pitää päästä tuonne ylös. Sä oot kiipiä ja oot varmasti aina halunnut hänen lähelleen. Lähemmäksi ei voi päästäkään kuin kiipeämään kengän nauhoja. Ei hullumpi idea. Kyllä on hullu! Onko parempaa? Niin, mutta me tarvitaan jättirobottia! Sori, meidän pitää kokeilla kengän nauhoja. Joopa joo, tämä kohta. Karmelitan joukot, sieltä tulee jetpäkeillä. Mikäköhän on niin reaktio tähän näkyy tässä näin. Tähän näkyy ihan kujalla. Se on ihan, se kattelee tonne, toi ei oo. Nää on vielä paskempi ampuja kuin karmeliitta. Joo, siinä on tissit. Siellä on hieno vako. Siinä kaikki, kattokaa niitä. Nyt. Karmeliitta käy paskalla ääniefektiä. Joo, siitä vähän perseshottia, hienolta näyttää. Sitten kiivetään tänne ja noin. Minkä takia kaikki jättiläiset liikkuu aina tolleen hitaammin? Siis se liikkuu niinku noin hitaasti, ihan kun tää olisi jossain niinku superhidastetussa ajassa, mutta kun siis... Minkä takia, äsken se juos kun helveti, joku helvetti, mutta nyt se kävelee tälle ihan helvetin hitaasti. Pääsenkö mä hyppää tästä yli? En pääse. Mä voisin uida hänen housujensa sisälle. Voi vittu, kävele perseen päällä. Tää on ihan hyvä biisi kylläkin. Ja tosta. Älä ui liiveihin! No en niin, mä hyppään tänne. Ja siinä oli... Bam bam! Oli tosi hyvä boss fight, hyvä kenttä oli. On Halloween, eikä ole! Karmeliitta makasi ääneti tajuttomana, avuttomana aavikolla. Herrasmiehinä me vahdittiin häntä läpi koko yön. Hänen kameransa osoittautui kivaksi viihdykkeeksi. Ja me otettiin kuvia, jotta hän ei palaisi kotiin tyhjin käsin. Aamu koitti ja maisema avautui eteemme. Se oli kaunis, tyhjänä kaivosmiehistä, jotka olivat kaivautuneet tähän pyhään paikkaan. Se hetki särkyi, kun Karmeliitta tuli tajuihinsa ja me päätettiin ottaa ritolat. Paitsi tällä kertaa jokin oli toisin. Ensimmäistä kertaa Cooperin koplan historian aikana kokomme kasvoi, eikä kopla olisi enää ikinä entisensä. Yeah.
aika helposti päätti rauhaa ja järjestystä ja rakastava guru lähteä varkaiden matkaan. Siinä oli juuri Australiassa. Aikaa meni melkein 2 tuntia. Suurin osa tosta oli arvoesineiden varastelua. Mutta that's life 3-4. Okei, ensi jaksossa aloitetaan Taivaan valtiat, eli 3. kenttä ja Arguably paras kenttä. Mutta joo, eipä sen kummempata. Toivottavasti tykkäsitte, palataan asiaan ensi viikolla. Meikäläinen ja Kuutti, hei hei!